Kaakotin tässä ja nyt olisi tarkoituksena rakentaa sellainen kyläläistalo. Sellainen sellainen pieni talo. 4x5 talo. Eli ensin tehdään tammipölkystä ei oaklogista sellainen 1, 2, 3, 4, 5 viidekokoinen tooni ja sitten tähän sama 1, 2, 3, 4, 5. Sitten tähänkin tästä ei 3 blokkia väli tuossa. Sitten tässä 2 blokin väli. Sitten tähän 1, 2, 3, 4, 5. Tähän 3 blokin väli. Ja 1, 2, 3, 4, 5. Sitten tähän näihin väleihin ylimpiin kohtiin oaklogia näin päin. Noin. Lähdetään tuosta päivää. Niin sitten tammi näitä lautoja ja cobblestoneja. Eli näitä. Ensin cobblestoneja tähän. Ei 1, 2, 3. 1, 2, 3. Näin ja näin. Ei näihin alimpiin kohtiin tässä cobblestoneja. Sitten tähän eteen. Tää laitetaan 1. Ei, tämä täytetään näin. Ja tämä täytetään näin. Ja tämä täytetään näin. Ja tämäkin täytetään näin. Sitten tähän tulee tähän keskelle tällainen eikä. Ja siihen ovi. Ja sitten lasiuuto. Ei tähän eikä siihen glaspaan ei lasiuutu. Näin. Sitten tuohon laitetaan näin ja näin. Ja sitten trapdoorit. Niin mikä lattialuukku se on? Joo. Lattialuukku. Eli tähän tällaiset. Sitten näin. Ja näin. Ja näin. Ja näin. Ja tuohon oikeastaan UH-blokit ei UH-kuutiot ei gasblokit. Tuohon seijaset liittyen tilaksi. Siitä kyllä sitten kasvaa UHa siihen kun sitten täältä otetaan tosta näitä pootaita ja tuohon poas. Sitten tänne sisälle laitetaan
joka kohtaan näihin tänne niinku vähän tänne niinku puiden lattia. Tässä kumminkin pysyy ihan normaalisti kivi tää oven alla. Kuva kivi. Sitten tähän näin ja tuonne ja tuonne. Sitten tähän sama. Ei tuohon niinku tai äystää sitten tähän niinku. Tänne niinku peushaasa katto. Näin päin näihin kohtiin. Tänne sama. Sitten näihin. Näin ja tähän näin. Ja pootaan tähän. Oho. En putoa. Mutta sitten tähän. No ja sitten tämä niinku katos tästä. Ja sitten niinku kun tästä tehdään tämä. Noin. Ja ei tuonne blokkia, mutta tuohon ja tuohon, niin sitten ne laitetaan niinku tänne näin päin POAS-blokit. Ei niin koko, se on näin, niin sitten tänne niinku näin päin. Ei noin päin, vaan näin päin. Uohoblokit kun tammipootaat. Workstaceit. Sitten tuohon noin kukat. Näin. Ja sitten täältä muuten vielä. Täältä vielä. Näin. Sitten sänky. Ja soihtu. Soihtu tuohon. Eikö siis niinku tähän sänky. Ei pedi. Siihen niinku sänky. Sitten niinku tähän niinku mikä se on? Banksi. Banksi ja sen päälle soistu. Sitten tuohon soistu. Niin tällainen se on. Sitten minä voin vielä täältä näyttää samanlaisen täältä kylästä, mikä tässä on. Ja niin kuin tällainen. Nainen. Tällainen talo. Onko samanlainen? On. Tällainen talo. On samanlainen. Kuin tässä tämä. Tuohon muuten tulisi soistua, mutta ei se haittaa, vaikka se haittaa se. Mutta tällainen se kumminkin niinku on. Se talo. No, nyt se olisi. Hei hei!